Ja mitä tää trollia on? Lähti. Kalle tää lähti. Mitä noi tekee? Ne on puolulaisia. Eihän. Kalle tää lähti. Tää on kaikki vastaan kaikki. No niin, Kalle. Mähän kattelen tässä näin. No mitä? Kalle, sä pilät videon. Joskus saa käyttää järkeä. Ohoi, oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Aika Ota nyt hetki, epäsä. kun mä tapun näitä Angeli tässä näin. Hätkä on vähän vetänyt Joo, Jukalla oli stackki golden apple. Niin, mä sain. Mä vedin Mä käytän vaan yhden. Mut mä en käyttänyt niitä Gameplay. Mä saksan. Eihän. Eiks mun tuonne ahdistettu nurkka? Vaihdetaan kyllä osapuolen. Mä en tonne nurkkaan näemme. En mä. Facepalm. Maailman palma. Ei suuppi saanut olla. En mä edes käyttänyt suupia. Jätkä oli jälkeen kuulua kädessä. Joo, jätkällä on joku pireprotektio. Koska sä kuolet niinku? En koskaan. What the... Jätkä ei niinku kuole. Mä oon hakannut sua 5 minuuttia eikä sulla edes oo G-applea. Ei niin.